Mitä? Onks mikä tuo kamera? Ai, ne tekee dokkari, mutta se on ihan ok. Mä kelailin, jos sulla olisi Red Pro, Veny, oranssi 5 senttinen. Paljon se oli? 1500. No, mun nyt sen verran. Pistä host jalka, jääpällä on keikka. Mitä? En mä tee enää mitään keikkoja. Musta leski odottaa sua. Mä luulen, että sä käyt hakemassa mulle teippiä Ranskasta. Eihän tätä ole edes olemassa. Tää on ihan myytti. Ei. Tekijät, totuuden näkijät, tiedätä säkin, että maailma on sun käsissä. Kato, teippaa ja draw. Isompi, pidempi ja leikkaamaton. No, finlandais. Oh, j'ai rien à foutre, j'ai vu faire le trafic ici. Qu'est-ce que tu fais là? No. Il est où ton bâtiment? Il est où ton bâtiment? Let's go. No. Se oli aito naisteippai. En oo ikinä ennen nähnyt. Siis vittu, onks tää Eiffel-tornin teippaussuunnitelma? Mä en oo ikinä kuullut, että kukaan on teipannut Eiffel-tornin. Komatko soja vittuun tästä? Komatko soja vittuun tästä? Mitä sitten spotkoiden tarraa, kun suomalaiset loukutte pilkkolis tarraa? No nee! Komatko soja vittuun tästä? Mä sano, et sä mokaat tän jutun. Pistä nyt takkotukkasen assus kiinni.